Hei rakkaat laatuelokuvan ystävät, kerronpa teille tarinan. Oli synkkä ja myrskyinen perjantai-ilta. Minulla ei ollut mitään menoa, ei treffejä, ei elokuva, tapahtumia, ei mitään semmosia. Ja ajattelin sitten, että katson pari elokuvaa. Minä katsoin siis 2 elokuvaa samana iltana. Ja niistä ensimmäinen sitten sattui olemaan tämä Dwayne Johnsonin tähdittämä The Scorpion King vuodelta 2002. Jos nyt ihan oikein olen ymmärtänyt, niin The Rock a.k.a. Dwayne Johnson. Tämä on ollut sen niin toinen elokuva sitten, ja ensimmäinen elokuvarooli oli sitten tämä The Mummy Returnsissa, jossa se näyttelee sitten tätä Skorpioonikuningasta, ja tämä on vähän niin kuin spin-off jatko-osa tai prequel sille, että se oli ilmeisesti niin suosittu tämä Dwayne Johnsonin roolisuoritus, että hän sai oikein oman elokuvansa sitten. No, mulla nyt ei sinänsä, mä oon aina puhunut, että nyt mä teen Dwayne Johnson double feature ja kaikkea tämmöistä Dwayne Johnson, mutta siis jos kerrotaan nyt ihan Dwayne Johnsonista ja mun suhteesta häneen, niin ei mulla mitään erityistä antipatiaa tai inhoa tätä äijää kohtaan. Mun mielestä vaikuttaa aika leppoiselta tyypiltä ja ihan semmonen, ei nyt välttämättä hyvä näyttelijä, mutta siis semmonen kuitenkin semmonen tietyllä tapaa karismaattinen äijä, joka sellainen komentaa ruutua aina kun se on siinä. On mukava katsella aina elokuvissa sitten, että se sopii tietynlaisiin rooliin. Mutta ehkä suurin ongelma, mikä mulla on Dwayne Johnsonin kanssa on se, että siis mun mielestä se ei ole kauhean hyvissä leffoissa. Ja todellakaan tämä The Scorpion King ei ollut yksi niistä. Ei todellakaan, Herran Jumala. Tän on ohjannut Chuck Russell, eli toi Nightmare on Elm Street Part 3 ohjaaja, ja sitten myös The Blobin ohjannut, ja taisi olla Schwarzeneggerin Eraserinkin ohjannut, ja Jim Carreyn Maskin ohjaaja. Tässä oli kriteerit ihan kohdillaan siis sillä, että tämä saattaisikin olla hyvä sitten. Muissa rooleissa tässä elokuvassa nähdään Michael Clark Duncan muun muassa, eli se iso jätkä, mikä oli siinä Green Mileissa ja monessa muussakin, ja hän on nyt sittemmin edes mennyt sitten. Ja sitten tässä oli myös se Ralph Möller, tämä jätkä, joka on parhaiten, mä muistan ainakin sen tuosta Gladiatorista, se iso gladiaattorin jätkä, ja sitten mutta ehkä parhaiten mä muistan sen Best of the Bestistä päävastustaja Brakuksena sitten, mitä lyödään kunnolla turpaan siinä, niin. Joo, tää elokuva sijoittuu tuhansia vuosia ennen pyramideja, jotain tämmöistä se alkuteksti tietää kertovaa, ja me näemme heti, kun tässä on tää jätkä, tää Branscombe Richmond, se on aina mukava nähdä leffoissa, eli Branscombe Richmond on stuntmies, joka on muun muassa Kommandossa nähdään ja Steven Seagalin Hard to Killissä ainakin nähdään. Se on vaikka kuinka monessa Batman Returnsissa. Ja yleensä sillä on ehkä muutama repliikki, jos ei sitäkään. Niin, ja se saa yleensä turpaansa hyvin nopeasti. Tässä sillä oli yllättävän iso rooli. Ja mä tykkäsin siitä, että se oli ehkä vähän tämmönen jopa hyvis tässä. Se ei ollut pelkkä pahis. Mutta siis Branscombe Richmond, mä en muista mikä se hahmon nimi, niin se on tämän Dwayne Johnsonin velipoika sitten, ja nämä on semmoisia kuin arkadialaisia, joku tämmöinen rotu sitten, mikä on hallinnut, en mä tiedä, miljoonia vuosia ennen pyramideja, jotain tämmöistä, ja ne on viimeisiä tyyppejä tästä arkadialaisista sitten jo. Niin se on sitten otettu vangiksi ja Dwayne Johnson saapuu pelastamaan sen ja heti meillä on action-kohtaus siinä ja sitten ne menee semmoiseen kylään, jossa sitten semmoinen joku king, joku äijä, joku kuningas jotain, niin se sitten palkkaa tämän Dwayne Johnsonin ja Branscombe Richmondin sitten, että teidän pitää mennä tappaan semmoinen velhotar sitten, kun se tekee paskoja juttuja tuolla. Ja ne matkustaa sinne leiriin sitten ja sen yhteydessä sitten tämä hänen veljensä, tämä Rockin veli sitten saa surmansa ja sitten The Rock pidätetään siinä, hänet vangitaan, mutta hän pakenee. Ja sieltä tuli ihan tyhmä kohtaus, missä se on aavikolle haudattu sinne hiekkaan ja sitten siellä tulee sellaisia kusiaisia. Se oli itse asiassa filmin ainoa semmoinen tökerö CGI-kohtaus. Tässä oli yllättävän vähän CGI-tä, mikä oli ihan positiivista. Siis hämmennyin siitä oikein, että tämähän on ihan hyvin tehty. Mutta ne kusiaiset yrittää syödä ne ja sitten siinä on sellainen vitsiniekka on sen kanssa haudattu sinne maahan ja sitten se on tyhmä kusemiskohtaus, että joo minä olen katsonut, sen vitsiniekka sanoo, että minä olen katsonut kun tämä jätkä on kitannut kaljaa tuossa helvetisti ja kohta se menee kuselle ja sitten se menee kuselle, siis se
kävelee 2 askelta ja sitten kuuluu näin. Siinä ei kuulunut mitään ääntä ja sitten se on niin kuin heti kääntyy siitä, että niin kuin se oli ehkä maailman historian lyhyin kusi, mutta sillä ajalla sitten tämä vitsiniekka kerkesi pakeneen sieltä ja no totta kai se ottaa sitten Dwayne Johnsonin mukaan ja siitä tämä seikkailu vasta sitten alkaa, että nyt Dwayne Johnson saakeli, mikä tämän äijän nimi ei se oli, mikä tämä hahmon nimi oli tässä se oli joku, mikä helvetti, no joku, lukeeko se tässä? Mä en nimittäin kirjoittanut sitä ylös tässä, mutta joo, sanotaan, että se on vaan Dwayne Johnson tai Rock. Rock lähtee sitten semmoiseen kuin Gomorraan, se on se kaupunki, se missä pahikset asuu sinne ja sitten se menee tosiaan, pitäisi mennä tappaan se kuningas tai mitä joku, se joka kusetti sitä se alun äijä ja se olikin pahis sitten ja niin se velhotar osoittautuikin, se on hyvissä sitten ja vittu se on, oi vittu, siis, siis ihan oikeasti se on 10 minuutin aikana. Tuli 2 action set piecesiä. Mä olin siinä vaan, että hohoi ja tämmöistäkö tää on? No kyllä se on. Tässä elokuvassa on ihan älytön määrä actionia. Siis tässä on koko ajan. Jos ei tässä tapella, jos ei tässä miekkailla, niin tässä sitten on tämmöinen taka-ajokohtaus. Niin siis tää on tosi puuduttava. Ja vittu kohdassa 28, mä oon kirjoittanut oikein ylös tässä. Niin mun teki mieli jo pausata tää. Pistää stoppiin ja sitten okei, mä en jaksa katsoa tätä. Siinä on semmoinen kohtaus, missä Dwayne Johnson on siellä yhdessä tornissa siellä Gomorran linnakkeessa ja se pakenee niitä jotain vartioita ja sitten se menee sitten huoneeseen, missä on ilmeisesti joku aikansa tiedemies. Sitten joo, mä oon kehitellyt tämmöisiä niin kuin kaikkia uusia aseita. Tää oli semmoinen linko, mikä ei oikein kunnolla toiminut. Sitten Dwayne Johnson, jaa, selvä. Se hyppää sen lingon kyyteen. No niin, anna mennä. Se lentää ikkunasta ulos, satana. Se toisesta tornin ikkunasta sisään. Ja se on täynnä ihan vitun kuumia muijia. Se täytyy myöntää. Tämä elokuva on täynnä tosi hyvän näköisiä naisia kyllä. Ja siis tää on varmaan semmoinen, tätä ei nykyään tehtäisi enää tämän tyylistä elokuvaa. Tää ihan sikana esineellistää naisia kyllä ja niin kuin kaikki naiset tässä on joko huoria tai sitten sotilaita. Tai huoria, joista voidaan tehdä sotilaita ja kaikki on tosi hyvännäköisiä. No, joku voisi pitää tätä ongelmallisena, mutta mä en ole nyt yleensä semmoinen ihminen, joka pitää mitään elokuvaa ongelmallisena. Että jos mä koen, että tämä on oikeasti mun mielestä ongelmallinen elokuva, sitten mä painan stoppia eikä mä en enää katso. Esimerkiksi mä pitäisin kaikkia niin kuin Disneyn animaatioita, ne on mulle ongelmallisia elokuvia. I don't give a shit, niin kuin, mua ei huvita katsella semmoista. Mutta tätä mä nyt sitten kuitenkin kaikista huolimatta jaksoin katsella eteenpäin. Sitten kun se menee se Dwayne Johnsoni sinne, se tipahtaa sieltä ikkunasta, se joutuu hyppäämään ja se tipahtaa suoraan niin kuin joku 5 kerrosta alaspäin katosta läpi ja sitten se on siellä huoneessa, missä sitten tämä velhotar on ja sitten lähtee yhdessä pakoon. No sitten tulee kauheasti hirveä määrä kaikkea actionia ja siis tämä suurin osa actionista just niin kuin sanottu on miekkailua ja tappelua ja sitten semmoista niin kuin takaa-ajoa ja sitten selvästi tämmöinen niin kuin, vähän niin kuin tämmöinen lapsenmielinen asenne tässä, että tämä on selvästi koko perheen seikkailuelokuva tässä ja sitten on kirjoittanut ylös tohon, että Tuomion temppeli, siis siinä oli ihan samanlainen se kongikohtaus. Joo, tää oli just ennen sitä, ennen kuin se hyppää sitä ikkunasta, se kongi pyörii ja ne äijät ammuskelee niin kuin nuolilla sitä ja sitten se siellä kongin takana hyppää ikkunasta pihalle, voi vittu. Ja aina, siis tähän ohjaaja, siis Duke Russell varmaan tykkää tosi paljon Indiana Jones ja Temple of Doomista, nimittäin tämä musiikki. Tämä muistuttaa ihan sitä John Williamsin teemaa, mikä on tuossa nimenomaan Tuomion temppelissä. Se mä olin koko ajan ainakin kuulevani tämän filmin musiikeista, niin tämän saman sävellyksen. Ja se ei se mikään huono ollut niin kuin näin, mutta niin kuin pistin sen merkille. Sitten oli typerä taistelu siellä niin kuin aavikolla. Mun täytyy oikein, pitääkö mun kelata taaksepäin? Siis niin kuin, missä siksi mä jotain? Ne tipahtaa luolaa ja sitten se Ralph Mölleri seuraa, kun ne jahtaa tätä The Rockia, ne seuraa sen luolaa. Sitten tulee hiekkamyrsky. Sitten jotenkin se hiekkamyrsky on siellä luolan sisälläkin ja sitten niin kuin luulaa, että joo, The Rock varmaan kuoli. Sitten se Rock herääkin, tai siis nousee hiekan alta. Miten tää toimii? Miten se tuli sieltä niin kuin miten se tuli sieltä luolan katon läpistä? Mä en tiedä. Ehkä se hautautui se suuaukko sitten jotenkin ja sillä ja Rock kaivautui sieltä päädellä ulos. Niin kuin siis, mä ajattelin, että kelaanko mä nyt taaksepäin, missä siis mä jotain, mutta en mä jaksanut siis oikeasti. Mä aloin tässä vaiheessa olla jo niin kuin ihan kyllästynyt tähän. Siis
miten voi tehdä tämmöisen elokuvan, joka on näin paljon toimintaa, se sisältää näin paljon erilaisia tapahtumia ja se tuntuu ihan vitun tylsältä. Siis mä en ymmärrä. Tää on jo saavutus. Ja Chuck Russell, niinku, siis come on, se on tehnyt niin monta hyvää filmiä, niin miten... En mä tiedä, onko tätä siis, tää saattaa olla, että tää on niinku, tuotantoyhtiö on leikannut tätä tosi paljon, että se on nopeuttanut siellä tosi paljon, että tää kestää vaan niinku ilman lopputekstiä. Mä oikein katsoin, niin joku 80 minuuttia ennen kuin alkaa lopputekstit. Niin tää on hirveän niinku tämmönen turboahdettu. Mutta niinku kato, joo, mä yleensä sanon, että niinku, se on hyvä asia, että jos on, ei ole kauhean pitkä leffa, mutta niinku kuitenkin jos sulla niinku tapahtuu näin paljon, niin se tekee sitä niin paljon merkittävämpää siitä, niistä tapahtumista, jos sä jotenkin pohjustat jotain. Niinku, siis se, että niinku, ettei se ole vaan niinku, tämä action, sitten tämä ja sitten tämä ja sitten tämä. Ihan niin kuin videopeliä kattelis. Se niin kuin ehkä parhaiten kuvaa tätä kohtausta, tätä elokuvan niin kuin tämmöistä niin kuin tempoa ja teemaa, niin kuin semmoinen merkityksetöntä, niin kuin ihan potaskaa siinä, niin ihan oikeasti. Sitten siinä oli siinä loppua kohden, niin mentiin sellainen, että Rock kiipesi tätä niin kuin palatsin seinään. Jumalauta, se on kyllä ketterin jätkä ikinä, niin ikään kuin sillä olisi joku niin köysi selässä, että kun se oikein käytännössä leijuu niin kuin sitä, tiedätkö, niin kuin seinämää pitkin. Se ei varmasti ole kuvattu studiossa kyllä, joo. Sitten näistä mulle tuli vähän mieleen Star Trek 5 se, kun Scott lyö päänsä siihen yhteen teräspalkkiin, niin ihan samanlainen kohtaus oli tästä. Se ei ollut Trekissä hauskaa, se ei ollut tässä hauskaa. Niin, joo, tää ei naurattanut mua, tää ei viihdyttänyt mua, niin kuin tää lienee jo varmaan kaikille selvää kyllä, joo. Joo, sitten kaikkea tämmöisiä kerkeä ajattelen tässä, että niin kuin, tää on mukava katsella DVDltä näitä, koska niin kuin periaatteessa nämä on lyhyempiä DVDllä, koska se on palpituus, niin se on periaatteessa pyörii yhden freimin enemmän sekunnissa kuin sitten se olisi elokuvateatterissa tai Blu-raylta katsottuna, koska siinä on 24 freimiä sekunnissa, niin periaatteessa niin kuin lyhenee entisestään siitä kyllä. Ja se olisi vielä parempi, jos katselisi näitä NTSC-DVDltä, koska silloin se olisi 29 freimiä, 29,98 freimiä sekunnissa, eli silloin se olisi vielä nopeampi kyllä, mutta niin kuin, tämmöisiä asioita tulee ajateltua, kun tässä katselee tämmöisiä filmejä. Siis ihan paska filmi, lopputeksti oikein vittu pisteviä iin päällä niin kuin se, että niin kuin se tuli metalli. Just semmoinen 2000-luvun alun semmoinen nu metal biisi tuli siinä lopputekstin aikaan. Mä oon sitä, joo vittu, kiitos. Niin kuin semmoinen niin kuin vielä niin kuin fuck you siihen loppuun niin kuin elokuvan osalta kyllä. Tämän budjetti oli $60 miljoonaa ja se peräti 180 miljoonaa tuotti. Vaikea kyllä uskoa, että minkä takia. Että siis se oli hirveä hitti ja sehän siis se oli hirveä hitti ja siis se oli suurin opening weekend ikinä. Se pyyhki Matrixin, niin kuin edellinen ennätys oli Matrixille. Ja siis jotenkin tämä on mun mielestä tosi käsittämätöntä. Näinkin niin kuin tämmöinen niin kuin tyhjäpäinen elokuva on pystynyt siihen, mutta niin kuin, se on semmoista. Tää sai sitten 4 jatko-osaa. Scorpion King 2, Rise of a Warrior, Scorpion King 3, Battle for Redemption, Scorpion King 4, Quest for Power ja Scorpion King Book of Souls, missä näyttelee Rutku ja Michael Biehn, mutta Dwayne Johnson ei enää palannut Scorpion Kingin rooliin sitten enää tämän jälkeen, että joku muu tyyppi sitten näissä muissa skorppareissa näyttelee siinä. Siis vittu, Tom Cruisen mummi, Tom Cruisen mami, vittu, se on vittu Stanley Kubrick-tason mestariteos verrattuna tähän. Siis mä niinku valitan vaan siis siitä. Siis siinä oli niinku sellaista hauskaa. Siis siinä mä sain naureskella. Tää ei mua oikeesti naurattanut. Mä tykkään katsella tämmöisiä välillä tällaisia paskafilmejä naureskella, mutta tää ei oikeesti naurattanut. Tää oli vaan tympeä. Tää oli niin by the numbers kyllä. Ja siis se on niinku, mikä ei herätä yhtään mitään tunnetta. Oliko se parempi? No, oliko se parempi kuin toi Warcraft? No kyllä varmaan. Joo, Warcraft oli kyllä vielä paskempi, mutta kyllä mä sanoisin, että tää leffa on kyllä niin kuin yksi paskasaavin paskimmista filmeistä, hyi helvetti, niin kuin siis, mä tiedän, että siellä on varmasti ihmisiä, jotka tykkää, että mä katsoin, että Videospaceakin oli positiivista arvostelua, mutta mä en todellakaan ole yksi niistä, että mä yritin, ja siis mä en yleensä mene, kun mä katselen paskasaavifilmejäkään, mä en ala katselemaan sitä sillä asenteella, joo, tätä mä vihaan yli kaiken kyllä, mutta kyllä mun täytyy sanoa, että niin kuin
Tää ei ollut kauhean hyvä kyllä. Niin yksi tähti. Yksi paskimmista 2000-luvun elokuvista, mitä mä oon nähnyt. Yksi paskimmista action-filmeistä, mitä mä oon ikinä nähnyt. Yksi paskimmista tämän budjetin elokuvista, mä oon koskaan nähnyt. Yksi paskimmista tämmöisistä muinaiseen aikaan sijoittumista toimintaseikkailusta on koskaan nähnyt, että niin kuin, sillä mennään. Bravo. Ja siis mä olin vielä pettynyt siitä, koska mä luulin, että tää oli se leffa, missä on se Dwayne Johnson sillä niin kuin, tosi huonona CGI-efektinä se lopussa, mutta ilmeisesti se onkin siinä The Mummy Returnsissa. Mä en ole ikinä nähnyt The Mummy Returnsia. Mä oon nähnyt The Mummyn, sen Brenda Fraserin. Mä oon nähnyt sen kerran elokuvassa. Mä olin sitä, joo vittu. Ei kyllä mun tyylinen elokuva. Sen on ohjannut Stephen Sommers sen The Mummyin. Ja tämän oli tuottamassa oli Stephen Sommers. Mielestäni Stephen Sommersin paras elokuva on kiistatta Deep Rising. Se oli semmoinen, niin kuin, siinä on samanlaista huumoria siinäkin kyllä, mutta niin kuin, se tavallaan se on niin kuin, tarpeeksi villi ja niin kuin R-rated ja sekopäinen, että siinä se toimii. Mutta tässä se oli, kaikki vaan tää oli todella tympeetä kyllä. Shame on you, Mr. Dwayne Johnson. Sitten toinen Dwayne Johnson elokuva oli tässä. San Andreas, joo. Mähän sanon, että mä katsoin 2 elokuvaa sinä iltana, myrskyisenä perjantai-iltana. Tämä ei ollut toinen niistä, mutta tämän katselin sitten eri kertana. Eli San Andreas, sitten vähän uudempi filmi. Siinä missä toi Scorpion King oli The Rockin Dwayne Johnsonin toinen elokuva, niin tämähän on sitten huomattavasti, tässä on Dwayne Johnson oli paljon enemmän kokemusta. Eli tämä oli 2015 ja tähän mennessä Dwayne Johnson oli kyllä itsensä kyllä niin kuin pistänyt aika lailla tällä niin kuin semmoiseksi niin kuin Hollywoodin uudeksi action maniksi niin kuin Schwarzenegger ja Stallonen ohella, mutta edelleenkin mä väitän sitä, että se ei ole kauhean hyvissä leffoissa ollut kyllä, vaikka paljon on ollut leffoissa. Tämän mä olin aikaisemmin nähnyt ja mä katsoin sen silloin ja mä olin, voi vittu kun on paska. Ja sen takia tää olikin semmoinen hyvä tärppi mulle, että niin tää on hyvä paskasaavi elokuva kyllä. Eikä se pettänyt toisellakaan kerran. Okei, tässä elokuvassa Dwayne Johnson. Tämä on muuten ohjannut semmonen kuin Brad Payton. Ei sano mulle yhtään mitään, tää Brad Payton äijä. Mutta se mulle sanoo, että siis tässä elokuvassa tosiaan Dwayne Johnson esittää semmoista palomiestä tai semmoinen helikopteripelastaja ja se alkaakin jännällä alkukohtauksella, missä joku on soittanut, että hei, jumalauta äkkiä apua. Täällä on satana muija, joka on tippunut autollaan sillain puolien väliä rotkoon, että se on uskomattomin säkä sillä muijalla, että se auto on jäänyt sillain niin kuin puoleen väliin, joten jostain oksasta kiinni tai jotain, mutta nyt on enää aikaa 2 minuuttia tai jotain. Dwayne Johnson sanoi, että ei vitsi, toi auto tippuu ihan justiin. Mä en tiedä, mistä sen näkee sitten, mutta joo, ne kaahaa sitä helikopteria puolivälein sitä, niin sitä rotkoa ja totta kai Dwayne Johnson menee sitten köyden kanssa sitten hakemaan tämän muijan sitten ja se on niin tää jännittävä alkukohtaus. Sillä välin sitten Paul Giamatti on semmonen joku maanjäristysekspertti sitten, joka on kehittämässä tämmöistä laitetta tai joku tekniikka, millä pystytään sitten ennustamaan, että koska iskee seuraava maanjäristys. Ja juuri kun he ovat keksimässä sitten sen mustan apurinsa kanssa tämän uuden tekniikan, niin sitten oh shit, nyt on tulossa suuri maanjäristys. Ne sattuu olemaan siellä Hooverin padolla mittailemassa sitten, ja kyllä siellä tulee maanjäristys. Jumalan kautta koko Hoover Dam romahtaa, ja jumalauta, se on niin feikin näköinen CGI. Okei, oma nähnyt paskempiakin, mutta niin mulla ei hetkeäkään tule mitään siis semmoista fiilistä, että okei, tää on tässä on viimeisen päälle tehty tämä oikeasti kuvattu tai olisi mitään oikeita käytetty. Kaikki näyttää siltä, että okei, nämä on tietokonemallintajien luomia näkymiä siitä, kun kaikki nätisti kaikki seinät alkaa pikkuhiljaa sortua. Ja mä jotenkin tykkään siitä. Tässä elokuvassa kaikki kun ne sortuu, niin ne sortuu sellainen pikkuhiljaa. Se on tosi näyttävästi, että ne ensin heiluu ja sitten pikkuhiljaa alkaa murenee ja tällään. Mutta mä oon melkein varma, vaikka mä en ole ikinä nähnyt maanjäristystä. Mä en ole ikinä ollut paikalla, kun on ollut maanjäristys. Mä en ole melkein varma, että talot ei sorru tolla lailla, että se on hajoaa sellainen pikkuhiljaa. Ensin menee ikkunat paskaksi, sitten puolet seinästä hajoaa ja sitten joku räjähtää ja katto romahtaa ja ovet lentää tällä. Ei se varmaan näytä siltä, mutta joo, kiistatta se on sellainen näyttävän näköistä. Ja
Ja totta kai se musta kaveri on siinä, niin kuin, tiedätkö, että älkää tulko lähemmäs, minua ei voi pelastaa enää, on tällainen. Se on jossain siellä jumissa tällä lailla, että se on just haljennut sen ja sitten hidastettu, oliko se hidastettu vielä kun näytetään, se tippuu siitä, kun koko Hooverin patta sortuu ja hirveä vesimälli menee siitä johonkin alas sen laakso. En mä tiedä. Tässä katastrofissa kuolisi varmasti niin kuin kymmeniä tuhansia ihmisiä, jos näin oikeasti tapahtuisi, mutta se oli vaan pieni alkusysäys sitten tälle tapahtumasarjalle, koska sitten Paul Giamatti, joka tuntuu olevan täysin irrallinen hahmo tässä muuten, niin se ennustaa sitten, että isä mä katselin tästä masinasta, että voi vittu, seuraava iskee sitten tuolla San Andreasin liitosalueella sitten tämä mega maanjäristys sitten, että kaikkien aikojen suurin maanjäristys, että nyt sitten koko San Franciscon kaupunki sitten tuhoutuu tällä. Sitten me ollaan esitelty, sitten tässä on tämä uusio perhe sitten, tämä The Rockin ex-muija ja sitten heidän tytär, hekumallinen Alexandra Daddario, jolla on aivan ihanat iso pari silmiä. Todella vaikuttavat silmät tällä neitokaisella. Häntä on ilo katsella kyllä. Just katseltiin Jeren kanssa noin Texas Chainsaw Massacre, oliko se 3D-versio. Siinähän myös ihastelimme Jeren kanssa näitä mahtavaa silmäparia sitten kyllä. Mutta joo, Daddario on se tytär ja siellä on se uusi äijä ja totta kai se on vähän semmoinen douchebag ja totta kai se on semmoinen äijä, joka rakentelee isoja pilvenpiirtejä ja he rokoivat, että ei kun mä oon kato helikopteripelastaja ja niinku, ihme kun tässä ei tule semmoista klisettä, että, niinku, että miksi sä rakennat näin isoja taloja tai näin korkeita taloja, että kun niissä on vaikea pelastaa ihmisiä. Se olisi puuttunut. Tai se puuttu tästä, että tämä oli muuten todella kliseinen, nämä hahmot on todella kliseitä. Nämä on niinku kliseklimppejä, nämä kaikki hahmot. No, nämä hahmot lähtee erilleen sitten ja sitten tämä tytär menee jokin työhaastattelu johonkin todella korkeaseen pilvenpiirtäjään. Se oli se isäpuolen, niin kuin se mikä on douchebag, niin sen joku firma taisi olla se, missä se on haastattelu. Sitten se on sellainen brittijätkä, millä on ärsyttävä pikkuveli ja sitten ne vaihtaa pari sanaa vähän, sitä treffi-hommaa on ilmassa ja tällä. Ja sitten se The Rockin se ex-vaimokin menee sitten lounaalle sitten. Mä katsoin, että ei saatana, onpas muuten ihan Kylie Minoguein näköinen muija siinä, kenen kanssa se on niin kuin siellä lounaalla jostain puhuu näistä ihmissuhdehommista. Tässä on tosi paljon tätä ihmissuhdehommaa, niin kuin totta kai. Ja totta kai näillä on tämmöinen menneisyyden trauma tällä perheellä, että on hukkunut heidän toinen tytär ja sitten Terok on että se oli mun vika ja tällä ja sitten se on niin kuin vähän eristäytynyt sitä vaimosta ja sen takia se vaimo on jättänyt ottanut tämän uuden miehen. Tässä on just tämmöinen, tämä on niin kuin just sitä, että niin kuin, miksei kerrankin voisi olla sellainen, että joo okei, hei meillä ei ole mitään ongelmaa, meillä on ihan mahtava perhe tai sitten niin kuin olla vaikka niin kuin joku siis vaikka tämmöinen niin kuin YouTube-äijä, joka on niin kuin sinkkumies ilman lapsia, ilman mitään koiria ja nautiskelee elämästä ja sitten tulee maanjäristys. Niin kuin, mikä vika siinä on? Eikö mä ole niin kuin tarpeeksi kiinnostava ihminen? Niin kuin, miksen mä voi olla toimintasankari tämän tyylisessä elokuvassa? Aina pitää olla perhe, aina pitää olla joku synkkä menneisyys, jota voidaan puida siitä, että siitä saadaan vitun kliseisiä keskusteluja. Niin kuin vittu näitä filmejä, ei saatana. No sitten iskee maanjäristys, jumalauta, kaikki talot alkaa pikkuhiljaa sortua ja sitä kun mä pidin tosi kummallisena, se tulee monta maanjäristyksen sykliä. Silti joka paikkaan mihin ne menee, siellä on aina talot on ehjiä. Että miten se on niinku vaikuttanut ilmeisesti, maanjäristys vaikuttaa sektoreittain ilmeisesti sitten. Niin se varmaan toimii, koska siellä on ihan vitusti uusia taloja aina niinku pikkuhiljaa sortumassa. Jumalauta, pilvenpiirtäjä kaatuu ja kaikkea niinku, ja silti aina ne paikat tuntuu olevan kuitenkin ehjiä, siis kun ne menee sinne. Tämä on siinä niinku, maanjäristys niinku sen juttujen niinku, pitkin sitä on sama juttu, että niinku, miten taas tämä paikka on niinku, ehjä tällä. Mä kiinnitin huomioon tämmöisen. Ja joo, Alexandra Daddario, se jää sinne jumiin jokin parkkihalliin. Ja totta kai tässä paljastuu sitten se isäpuoli, ihan vitumainen douchebag. Se lähtee, mä menen hakemaan apua, että jää sä tänne, että mä tuun ihan kohta takaisin. Totta kai sen piti olla semmoinen. Ja se on itse asiassa ainoa henkilö, ketä meille esitellään tässä elokuvassa, mikä nähdään, että kuolee. Tää on niin vitun munaton elokuva. Tässä ei ole minkäännäköistä jännitystä missään kohtaa. Koska ei tässä ole juuri mitään hahmoja edes. Niin kun, okei, jos mietitään vaikka Charlton Hestonin maanjäristyselokuvaa tai mietitään vaikkapa Liekehtivää tornia, se on tosi niin kuin tärkeää se, että ne hahmot on esitelty ja sitten kun sä näet, että ne kuolee,
Se tuntuukin joltain. Tässä ei mitään. Tää on jälleen kerran tämmönen videopelihomma. Niin okei, sitten The Rock ottaa helikopteria, ensin menee pelastaa sen vaimonsa se pilvenpiirtäjän katota. Mihinkään muuten Kylie Minogue hävisi sitten, en mä tiedä. Siitä hahmoa ei muistaakseni enää nähty sitten sen jälkeen, kun oli ollut The Dinner Scene. Niin siinä tuli typerä kohtaus, missä Dwayne Johnson lentelee sen helikopterin kanssa, heittää ne tikkaat tällä ja se vaimo tuli hidastettuna, maalata talo tärisee, pilvenpiirtäjä kaatuu, Dwayne Johnson, satana, osuuko se tällä päälle ja vaimo juoksee hidastettu, se talo sortuu pala kerrallaan nätisti, ihan kuin videopelissä se hyppää siihen niin kuin niihin tikkaisiin, että tulee niin sankarimusiikki ja helikopteri lentää. Se täytyy sanoa kehukseen tämän elokuvan positiiviseksi, että tässä oli tosi hyvät musiikit kyllä. Mä tykkäsin, mä en huomannut katsoa, että kuka tähän on musiikit tehnyt, mutta niin kuin, mä olin ainakin vaikuttunut, että niin kuin, hyvin tunnelmaan sopivat ja siis sellaiset jykevät musiikit oli tässä kyllä koko ajan. Sitten Alexandre Daddario soittaa, siellä ilmeisesti puhelin kuitenkin toimii, matkapuhelinverkko on vitun kestävä, se ei tuhoudu mistä. Se pystyy soittamaan isälle, että ei vittu mä oon jumissa täällä, että tuu auttaan tällä ja joo, me tavataan siellä ja siellä paikassa, koska niin kuin, totta kai sä voit kävellä, niin kuin, koska kaupunki on sortunut, puolet talosta on sortunut, sä voit kävellä mihin sä haluat. Tavataan sieltä, meidän täytyy nyt sitten sen vaimon kanssa, mikä on helikopterin kyydissä kanssa, mennä hakemaan meidän tytäret. Ja tässä on niin kuin se elokuvan pointti, että periaatteessa niin kuin perhe, joka on erillään, yhdistyy uudelleen, mutta sitä ennen heidän pitää kävellä läpi kiirastulen. Eli tässä tapauksessa tämä niin kuin hajonnut kaupunki sitten kyllä. Sitten tosiaan tämä brittiläinen jätkä, millä on se ärsyttävä pikkuveli, niin siitä tulee siis se periaatteessa se sankari, minkä tämä isäpuoli olisi pitänyt olla. Niin tulee pelastaa sen Daddarion sieltä autotallista ja sitten ne juoksee johonkin, mikä se oli, joku tämmöinen elektroniikkaliike ja sitten jotenkin se niin pystyi soittamaan, se löysi jonkun puhelimen tai radion, millä se pystyi soittamaan sille iskelle, että joo, että mä oonkin täällä nykyään täällä uudessa paikassa, tutten, joo, vittu pysy siellä, me tullaan sinne, joo. Siis vittu, tää vitun kaupunki tässä, siis tää kaupunki koostuu pelkästään taloista ja rakennuksista. Tää ei yhtäkään ihmistä. Siis missä on kaos, missä on ruumiit? Jumalauta, se pitäisi olla, se tekisi niinku varmaan kaikista niinku vaarallisimmaksi tämän paikan niinku se, että siellä on ihan vitusti ihmisiä, jotka on kauhuissaan. Ne säntäilee ympäri ja tällä. Siellä on ihan vitusti ruumiita kadulla. Ei siellä täällä ei ole ketään. Ja siis niin kuin sanoin, siellä oli yksi hahmo, mikä me nähdään, että se kuolee, se isäpuoli, minkä päälle tipahtaa se laivan kontti. Se oli typerä kohtaus kanssa, kun ne ottaa sen veneen, että ai saatana, nyt mä huomasin, että tsunami tulee tuolta. Nyt vittu otetaan vene äkkiä ja kaahataan tonne avomerelle. Ai sieltä se tulee, vittu maailman isoin aalto. Se on varmaan 150 metriä korkea aalto. Se on ihan suoraan kuin toiselta planeetalta. Se Rock on sellainen kaahaa sillä veneellä niin kuin täysiä päin. Sillä oi vittu, kestä, moottori tällä. Se vene ajaa sitä aaltoa ylös, sillä se yrittää mennä katsomaan sitä aallon yli, että ne selviää siitä takaisin. Mä vähän epäilen, että ne kuolis kyllä siitä, kun se aalto iskeytyy sitten sinne kaupunkiin, mutta niin. Sitten tulee tankkerialus, tulee niitä vastaan sieltä aallon yli. Sitten se Rokki on oi saatana, wow! Ne väistää justiin tällä ja sitten se tankkerialus törmää siihen San Franciscon kuuluisaan siltaan. Se yksi laivankontti tippuu just sen isäpuolen päälle. Se oli jotenkin kerennyt sinne sillalle sitten. Mä nauroin oikein ääneen, että joo, nice one, helvetin nice kyllä. Mutta siis tosiaan tää ihmetyttää se, että mihin kaikki ihmiset häviää. Täällä on hyvin vähän porukkaa näiden päähenkilöiden lisäksi. Ei ole ruumiita, ei missään. Lopussa se sitten ne veneillä sitten seilailee ympäri sen raunioita. Miten se niinku veden pinta ilmeisesti nousi monta kymmentä metriä, koska ne pystyy niinku, siis veneellä menemään pilvenpiirtäjien lomassa. Siis mä olettaisin että ne on ainakin niinku, tiedätkö, jossain 3. kerroksen korkeudella. Että se niinku, kun tsunami tulee maahan, niin ei se nyt varmaan se pinta jää sillä niinku kiinteästi siihen kelluun. Niin mä niinku mietin, että okei, miten tää toimii? Ja sitten niin mä mietin sitä, että miten vitussa tää on mahdollista? Miten se on mahdollista, niinku, tää The Rock ja sen vaimo, ne on sillä veneellä, ne sattuu menee just sen pilvenpiirtäjän ohi
missä tämä Alexandra Daddario ja se brittiläinen jätkä ja se ärsyttävä pikkuveli on, ne sattuu just meneen siitä ohi. Ja sinne satteella laser, mikä semmoinen kynä, niin osoittelee sen selkää. Hei, kato tuolla ne on. Sitten, yes, siellä ne on tällä. No, täytyy sanoa, että tässä kohtaa mun taisi vähän mennä silmät umpeen, että siellä tuli tällaista niin kuin, jälleen kerran sitten, niin kuin, se oli vähän niin kuin se loppukähy siinä sitten, että totta kai tässä oli tämä pelastusoperaatio, missä tämä tytär meinasi hukkua ja siinä vähän niin kuin käytiin läpi tämä, että mitä on aikaisemmin tapahtunut sen toisen tyttären kanssa, mutta se ei varmaan kauheasti spoilaa ketään, jos mä sanotaan, ei se kyllä huku. Kyllä, tämä on loppu hyvin, kaikki hyvin. Mä en tiedä kuinka monta miljoonaa ihmistä tämmöisen maanjäristyksen yhteydessä kuolisi, mutta kyllä se olisi helvetisti. Siis kyllä tämä oli tosi paska filmi, San Andreas, mutta tavallaan hauska. Tämä oli sellainen The Mummy-tyyli hauska filmi, että niinku, tässä sai nauraa. Ja mä voisin jopa niinku, kuvitella joskus katsovani uudestaan myös tämän elokuvan kyllä. Kyllä tässä on sen verran niin semmoisia älyttömiä kohtauksia, just tämmöisiä epäloogisuuksia, mitä on hauska sitten pohtia siinä kun kattelee ja pudistella päätä, ei saakeli. Mutta siis, jaa, roskafilminä, niin kyllä tämä on mun mielestä 2,5 tähteä. Tämä on kyllä ihan hyvin sen arvoinen sitten, kyllä paljon parempi. Mä en ikinä tule katsoa Scorpion King 2, tai Scorpion Kingia kyllä uudestaan, mutta tämän voisin kyllä katsella kyllä joo. Hauska filmi kaiken kaikkiaan ja niin todella typerä sitten. Joo, mulla on The Rockilta sitten myös Doomi oli tässä. Mun mielestä tää oli semmoinen filmi, mistä mä en jaksa omaa jaksoa tehdä, siis niin kuin, ei tää nyt niin huono ole, siis on tää paska, mutta siis ei tää oikein ole semmoinen kauhean kiinnostavalla tavalla paska. Tässä The Rock näyttelee sitä, oliko tää 2004? Näyttelee sellaista merijalkasotilasta, joka sitten lähtee tällä teleportilla Marsiin sitten kommandotiiminsä kanssa, kun siellä on tapahtunut jotain kummallisia. Että tämähän perustuu kuuluisaan peliin, mutta siis tää on ihan... Siis tää on tosi paska filmatisointi sitä pelistä. Siis niinku tää missaa kokonaan sen, mikä on niinku kaikkein hienointa siinä pelissä. Eli siellä on niinku semmoisia saatanan voimia siellä, pentagrammivoimia siellä Marsin pinnalla, mistä on jostain tullut helvetistä ne demonsit. Mutta nämä demonit onkin ilmeisesti joku geneettisen koen tulos tai joku semmoinen. Mä veikkaan, että se johtuu siitä, että niin, joko kaksi asiaa. Joko se, että ne ei halunnut niin tiedätkö, toisintaa Event Horizonia, missä hän oli tämmöinen saatanallinen juoni sitten, että niin, se oli aika tuore elokuva sitten. Eli eikös Event Horizon taisi olla 2007, se oli? Ei kun 97 vai mitä. Ja tää oli muuten 2005. Niin ehkä se olisi ollut liian lähellä se Event Horizon, vähän samankaltainen. Mutta toisaalta taas tarvii arvella se, että niinku, kuitenkin tämä Doom perustuu peliin. Ja siis mä veikkaan, että Event Horizon on ottanut siitä sen pääjuoneen sitten, että on avaruudessa joku helvetistä tullut juttu. Niin näin. Tai sitten toinen asia, mikä on saattanut olla, että on tehty vähän ison budjetin elokuva ja Studio Universal ei ole halunnut tehdä mitään niin kuin saatanallista, ettei ne saa paskaa niskaan. Mutta mä veikkaan, että kyllä se ensimmäinen syy on tässä se syy. Tässä näyttelee myös toi Karl Urban ja sitten Rosamund Pike. Ja tää on niin kuin tosi by the numbers tämmönen alien-tyylinen elokuva, että siellä ne porukat, ne on siellä linnoittautuna siellä yhdessä huoneessa, sitten menee käytäville ja ammuskelee, tulee yrkkiä tällä. Ja tässäkin missataan se niin kuin 1000 tilanteen niin kuin, tiedätkö, mahdollisuus, missä ne kaikki niin kuin ne Doom-örkit on. Eli tässä on vaan zombeja ja sitten se on demoneita. Missä on se lentävä satanan pallo? Missä se on? Missä on kakodemonit? Missä on se satanan, se semmoinen hämähäkkirobotti juttu, niin missä ne on kaikki? Mä katsoin sen dokumentin tässä, että ilmeisesti se oli leikannut budjetissa tosi paljon, että tässä ei ollut puoliakaan niistä, miten piti tehdä. Vaikea kyllä ymmärtää, että joku Universalinkin kokoinen firma, niin karsii sitten budjetista. Kun tää on justiin, tämmöisen elokuvan suola on nimenomaan nämä efektit ja monsterit. Ja siis se, että jos sä teet peliin perustuva hahmo, missä jos mietitään Doom-peliä, siis sä et näe omaa hahmoonsa, se ei ole tärkeää. Sä näet ne monsterit, niin ne pitäisi olla aika tarkkaan siinä kuvattuna siinä elokuvassa. Niitä ihmiset tulee kattelemaan. Siinä pelissä ei juuri mitään dialogiakaan, niin miksi tässä on kauheasti dialogia? Onhan tämä kuuluisa siitä, että tässä on tämä FPS-kohtaus sitten, se on se joku 5 minuutin kohtaus, missä
Karl Urban sitten ottaa sitä jotain DNA. Mun mielestä, mä en muista, että siinä pelissä olisi mitään tämmöistä DNA-lääkettä, millä pystyy tekemään itseensä niin kuin monsteri kuolemattomaksi, mutta sitä on tässä. Se ottaa sitä lääkettä ja sitten niin kuin kamera seuraa 5 minuutin ajan siitä niin sen Karl Urbanin silmistä, että kun se menee ammuskelee niitä yrkkiä tällä. Ihan turha kohtaus, ihan paska idea, eikä nyt ihan oikeasti kauhean hyvin edes toteutettu. Tässä oli pari goreista kohtausta, mutta ei se nyt kyllä ehkä niin kuin, tiedätkö, etuoikeuta tähän pallo 18, minkä tää joskus on saanut. Tää on niin lapsellinen elokuva kaiken kaikki. En mä tiedä. Mä antaisin tälle varmasti niin kuin, siis 2 tähteä. Ei kamalan viihdyttävä elokuva. Ja mä vähän veikkaan, että mä en tuu ikinä enää katsoa Doomia kyllä, mutta niin kuin, näin. Tämä tästä tällä kertaa, mutta muistatko kun sanoin, että katselin 2 elokuvaa siinä perjantai-iltana? No, se toinen oli tämä. Ja se on tulossa sitten seuraavaan jaksoon. Mm. Mm. Mm-mm-mm. Mm-mm-mm.